Niin kuin ehkä olette jo huomanneet, meidän mielestämme Ykarin kulttuurikeskuksen ja Galleria Oyn tehtävänä ei ole. Ja kiitos, että sun näyttelysi saa olla täällä. Ja tässä vaiheessa ennen kuin mä annan puheenvuoron. Ensin vuonna 2004 ja sitten myös ensimmäisen taidemaalariliiton symposia liittyen on tuossa käytävällä. Mä toivon, että kaikki menee sitten näiden avajaismuodollisuuksien jälkeen katsomaan niitä. Ja sitten tässä se siveltimen vetoksen väri. Thank you.